Moro. Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa puhutaan niin kuin tuosta pikkukuvasta, kun saatatte nähdä, niin tämmöistä tapauksesta kuin Asbjørn Hellemose. Ja tässä kyseessä on tosiaan tanskalainen pyöräilijä, 99 vuonna syntynyt, 25-vuotias kaveri. Näköjään 192 pitkä, eli aika isokokoinen mies pituudeltaan, mutta tosiaan paino löytyy 65 kiloa, eli tämmöinen niin kuin tosi kovan hapenoton omaava mäkikuski. Ja mikä tässä nyt on mielenkiintoista tässä hommassa? Niin mä oon tosiaan seurannut tätä kaveria nyt aika pitkään, ja mä oon todella niin kuin mielenkiinnolla seurannut hänen uraa nyt tässä sanotaan parin vuoden aikana, viimeisen erityisesti vuoden, mutta ehkä parin vuoden. Ja se niin kuin ihan käännekohta oli tuossa Lahdessa toi Finland Gravel tuossa kesällä, missä olin itsekin mukana sitten videokin tällä kanavalla. Ja itse asiassa tämä Asbjørn näkyy siinä mun videolla. Siitä oli mainintakin, että mun paperissa oli ennakkosuosikki. Ja tässä näkyy, niin hän oli kuudes kirjissä jäi ja sitten melkeinpä viimeiseksi, mutta tosi niin kuin kova kaveri ja se nyt tietenkin on ihan niin kuin selkeä asia, kun puhutaan niin kuin Finland Gravelin kutosesta, mutta mitä täällä on muita tuloksia? Täällä on Santaval Gravel-kisan 102 voitto tänä vuonna. Ja sitten tässä on muita kisoja. Traka 204 ja tosi kova. Ja sitten täällä on kolmas ja Gravel World-sarjaksestakin ja vitossia myös. Sitten tässä on Tanskan mestaruuskisojen maantiekisassa 40. Ja se nyt ei ole mikään älytön suoritus, mutta tietenkin yksittäinen maantiekisa on aika niinku siinä on tosi vaikea tehdä yksittäisen kuskin tietenkään mitään, vaikka olisi kuinka vahva. Että täällä on muun muassa niinku, Lil Trekin Matias Gjelmose 2 minuuttia jäänyt ja tosi paljon, Tanskassa on tietenkin tosi kova taso, niin tosi paljon niin kovaa porukkaa takana, mutta tosiaan ei sinänsä oikein voi mitään johtopäätöksiä vetää. Mutta joo, juttuhan tosiaan se, että hän oli täällä Trek Segafredo, Lil Trek, World Tour-kuskina, semmoisen 2,5 vuotta noin, eli aloitti treeniinä tuolla elokuussa 2021, ja sitten oli pari kokonaista vuotta siellä, ja sitten hän, tai sopimusta ei uusittu kaudelle 2024, eli tälle vuodelle, ja sen takia täällä onkin näitä gravel-kisoja. Ja hän tosiaan ajaa tämmöisessä SWAT Club-nimisessä tiimissä, sanotaanko näin, missä on vain kaksi lisenssikuskia, samanikäisiä miehiä, eli Mattia Gafuri ja sitten Asbjørn. Ja tosiaan tämä SWAT Clubhan on tämmöinen niinku vaatemerkki, jolla on sitten tämmöinen niinku. Tämä on ehkä aika vaikea selittää, että teidän pitää itse käydä tätä niin kuin selvittämässä, mikä tämä SWAT Club on, mutta on tämmöinen motto kuin Life is Racing, Racing is Life. Eli tämä on tämmöinen vähän niin kuin, sanoisiko, kollektiivi, mikä toimii niin kuin Italiassa pyöräily ympärillä. Ja he sitten lähtivät tavallaan tukemaan tätä Asbjørnin uraa, ja tavallaan tavoite oli nousta takaisin tuonne World Tourille, mikä on siis niin kuin. Täällä on paljon pyöräilyfaneja ja moni ymmärtää, että se on tosi vaikea juttu, koska World Tourille pääseminen on tosi vaikeaa niin kuin itsessään, mutta se, että sä tiput sieltä ja yrität päästä takas, niin se vasta vaikeaa onkin. Ja nopeammat saattoi ehkä huomata pikkukuvasta tai sitten viimeistään täältä, että täällä on 2025, niin Team Jayco Alula World Tour-tiimiin niin sopimus tehty. Eli tämä projekti on siis onnistunut. Ja mun mielestä tämä on niin kuin mainitsemisen arvoinen asia sillä tavalla, että varmasti tämmöisiä on tapahtunut ennenkin, tämmöisiä juttuja, että niin kuin tietenkin tiimejä vaihdellaan World Tourilla ja mennään ehkä Pro Tour-tiimeihin ja näin poispäin. Mutta se, että Asbjørn sanoi yhdessä podcastissa, että hän olisi saanut kyllä tietenkin Continental-tiimisopimuksen esimerkiksi Tanskasta, mutta hän halusi ottaa niin kuin tämmöisen toisen lähestymistavan tämmöisen aika epätavallisen, että mennä tänne klubitiimiin ja sitä kautta lähtee gravel-kisojen kautta todistamaan sitä
tavallaan omaa arvoansa, että pääsikö takaisin sinne. Ja heillä on ollut myös tosi paljon mielenkiintoisia projekteja, eli tämä Mattia on tosiaan hänen valmentaja myös, eli tiimikaveri ja valmentaja. Mattia Gafuri, en tiedä sanoiko mitään kenellekään, mutta itse tosi paljon seuraan kestävyysurheilua niin kuin todella monella tavalla, ja niin kuin minua kiinnostaa kestävyysurheilu eri muodot tosi paljon. Mutta Mattia on tosiaan, oli Swift Academissa viime vuonna, ja tämmöinen, no en sitäkään ole sen enempää selittämään, mutta tämmöinen niin kuin Swiftissä käytävä kilpailu, josta voittaja saa sitten tuonne Alpecin de Koenig development-tiimiin niin kuin ammattilaissopimuksen sitten niin kuin tulevalle kaudelle. Ja hän oli siinä muistaakseni kolmas, eli ei aivan voittanut sitä, mutta se on tosi kova suoritus, tosi, tosi kova tosiaan kilpailu. Niin hän oli siinä kolmas ja tosiaan valmennus nyt tällä kaudella tätä Asbjörniä. Sitten, ja voisi sanoa, että aika niin kuin onnistunut valmennusvuosi siinä mielessä, että tommoinen tavoite, tosi niin kuin iso tavoite saavutettu. Ja niin kuin, mä oon tosi niin kuin henkilökohtaisesti kyllä niin kuin, täytyy niin kuin ihmetellä ja nostaa hattua kyllä, että tämä onnistui tämä projekti. Koska tietenkin, että kyseessä on kova kaveri, mutta toi tavoite oli tosi kova ja tosi haastava toteuttaa. Mutta se, että se onnistui, niin täytyy kyllä olla hänen niin kuin puolestaan tosi iloinen, että pääsee näyttämään ensi vuonna tosiaan sitten taas kykyjen tuolla World Tourin puolella. Täällä tosiaan viime vuodelta löytyy paljon World Tour-kisoja, muun muassa Il Lombardia, joka on tämmöinen niin kuin klassikkokisa tosiaan, jos joku ei tiedä, tosi pitkä kisa, 238 kilsaa Italiassa. Täällä itse asiassa mä just oon täällä Livingossa tällä hetkellä, videon kuvaushetkellä, missä tää ei nyt täällä sitä kisaa käydä, mutta Lombardia niin kuin alueella on myös Livigno ja tosi kova kisa, missä hän oli mukana tuolla irtiotossa koko päivän melkein. Se oli tosi kova suoritus. Sitten täällä oli muistaakseni 13. sijaa niin Arctic Race of Norway GC:ssä. Eli hyviä suorituksia, mutta tietenkin nämä on semmoisia, että niin kuin Little pystyy hänet korvaamaan. Että tässä ei ollut mitään semmoisia valtavia tuloksia kuitenkaan, millä hän olisi pystynyt sitten todistamaan tuolla 2-3 vuoden loppupuolella vielä sitä niin kuin arvoansa joko Lidlille tai sitten jollekin muulla joukkueelle. Mut joo, tosiaan semmoinen juttu. Ja sitten niistä projekteista vielä, eli Asbjörn on tosiaan tämän SWAT Clubin, tässä on itse asiassa heidän asu. Tämä on taitaa olla Tanskassa, että mestaruuskisoista tämä kuva. Heillä oli ihan hyviä kumppaneita, Colnago ja Cadex ja Kask ja jotain muita tukemassa tätä projektia. Et sinänsä siellä oli ihan hyvin ilmeisesti tukea kuitenkin, mutta se mitä niin kun he myös teki, mikä oli semmoinen tosi jännä tapa lähestyä tuota niin kun World Tourille paluuta, oli ajaa Stravassa kruunuja. Mä en tiedä, saadaanko mitä jotenkin näkyviin niitä häneltä, mutta heidän tosiaan Mattia Gafurin, hänen valmentajansa kanssa, niin he oli tavoitteena täällä Livingon alueella erityisesti, missä on tosi kovia nousuja. Muun muassa toi tunnettu Passo dello Stelvion nousu ja sitten muutama muukin nousu, Passo Morti Roolo. Muitakin nousuja tässä Livingon lähialueella ja he tosiaan asuu tuossa Komolla, Komojärvellä, saattaa olla monelle tuttu lomakohde. Niin he asuu siinä ja sitten ajelivat sieltä aina tänne Livingnoon päin ja sitten noihin nousuihin ottivat kruunuja kahdestaan. Ja se saattaa olla jopa yksi syy sitten, mihin Stravassa tietenkin nämä tiedot on, niin kuin heillä on kummallakin julkinen profiili, niin kaikki tiedot on julkisia. Täällä on varmaan jopa, katsotaan täältä joku näistä, tässä on vaikka Stelvio Part 1. Tämä on heinäkuun 14. päivä. Heinäkuun 14. päivä. Eli tuossa muutama kuukausi sitten, niin tämä on Stelvion ykkösosa, eli tavallaan tuosta Bormiosta lähdetään Bormion puolelta nousemaan, niin 7,2% 514 metriä nousu 7 kilsaa, eli tosi kova nousupätkä, niin he otti tähän tosiaan ton kruunun.
niin kuin näkyy, niin tämä on joku kusetus. Tätä ei kannata laskea, mutta tässä on tosiaan nämä oikeat kruunut. Eli Mattia Gafuri, he otti tuon kruunun tosiaan tälle Mattialle. Et se oli vähän niin kuin hänen projekti, mutta tämä Asbjörn veti siihen lead-outin 385 wattia 21 minuuttia noin. Pitää muistaa, se paino noin 65 kiloa. Ja tästä ilmeisesti jatkettiin vielä eteenpäin, eli tosi kovia teholukemia. Nämä on tosiaan julkisia täällä, eli jotkut näiden tiimien työntekijät, niin he tietenkin näkee nämä tiedot täältä. Tämä on yksi tapa, millä näköjään nykyään voi päästä tuonne World Tourille, eli ajamalla nousuja todella kovaa. Täällä on myös huomionarvoista se, että täällä on Mattia Gafurin tosiaan tosi niin kuin arvostettu kaveri nykyään valmennuspiireissä ja itse arvostaa tosi paljon. Ja täällä on myös toinen hänen valmennettava, eli Luka Vergaliitto. Katsotaan tuosta. Eli täältä löytyy tämmöinen kaveri kuin Luka Vergaliitto, joka on muistaakseni Swift Academyn voittaja ja ajamamassa Vueltan tänä vuonna tosiaan Alpesin De Koenigissä. He tulee ajamaan näköjään täällä Italiassa kisoja nyt in Lombardia muun muassa, mistä oli puhettakin. Eli Mattia Gafuri on aika kovilla meriteillä tällä hetkellä liikenteessä. Eli hän on käytännössä valmentanut täältä nyt kaksi kaveria, niin kuin epäsuorasti ainakin, niin World Tourille parin vuoden tässä aikajaksolla. Ja tehnyt itsekin tosi kovia tuloksia kisoissa. Että tämmöinen projekti tänään mä halusin tämän näyttää, koska tämä on mun mielestä ollut tosi mielenkiintoinen itselle seurata ja sillä tavalla niin kuin, inspiroivaa nähdä, minkälaisia erilaisia lähestymistapoja porukka ottaa niin kuin urheiluun ja erityisesti tämän tason niin kuin huippu-urheiluun, mikä on sitten jännä juttu. Mutta joo, semmoista tällä kertaa. Laittakaa tuohon alas mielipide tästä hommasta, että olisitteko uskonut, että Stravan tehodatalla voi päästä World Tourille vai ette? Ja muutenkin, että mikä teidän mielipide on tähän hommaan. Ja laittakaa peukku ihmeessä videolle, jos kiinnostaa tämmöiset ihme höpöttelyt tulevaisuudessakin. Ja ei muuta. Me nähdään ensi videon parissa. Se on moro.